ja Leena. Kahvihuoneessa se tiedettiin. Lastauslaiturilla, loistet putken alla. Suhun koitin saada kontaktiin. Kovii kohtaloita. Ei. Siinä se meni. Ei. Oikein. Rupee, nyt on jo. Se menee ohi. On määrän päässä tyttö farmariin. 2 minuuttia enää. Ei painattaa selässäin, ei rahat taskussain, vaan muistot mua kannustaa ja sinun silmäs nuo. Kun luoksesi mä palaan, ei tiemme eroon käy. Kädet on ihan tunnettavat. Eikä enää pelkää luovuttaa. Painavan taakan kantaja. Ei kukaan muista kuitenkaan. Painavan taakan kantaja. Ei muuta kuin alas. Jag åkte ner till Stockholm och då fick jag se glänsande Porschar och BMW. Men jag har en kärra som är bättre, den då det är en Volvo 142. Och bilen den går utav helvete, jag blåser om varenda BMW. Däcken och spinner när jag gasar på med min Volvo 142. Oli hyvä kisa. Voi olla, että löytyy tulevaisuudessakin piposta ainakin. 60 hitaampi. Voi perse! 60. Oho, sano Emeli. Kevyt.